saaren kappeli katsoo, kun rannalle tyttönen käy. Olen Roosa Narmala Raisiosta ja tavoittelen tangokuningattaren titteliä. Se kipinä on syttynyt vuonna 2009, eli aika kauan sitten jo. Ja osallistuin silloin ekan kerran tangomarkkinoille ja pääsin jatkoon siihen, oliko se nyt tangomaratonin nimellä silloin. Ja sitten matka tyssäs aika nopeasti siihen, kun jalat tärisi niin paljon ja keikkakokemusta ei ollut ja näin. Mutta silloin jo syttyi semmoinen kipinä, että tekisi mieli niin kun osallistuu uudelleen ja olen pari kertaa kokeillut uudestaan. Ja vuonna 2019 sitten pääsin finaaliin ja silloin olin jo, että nyt tavoitellaan voittoa, mutta sitä voittoa ei tullut ja nyt mä lähdin tänne ihan voittoa hakemaan. Tango-kulttuuri ja tämä tanssilavakulttuuri, ne niin kuin tässä kilpailussa kulkee käsi kädessä, että tangokuningatar menee niin kuin tanssilavoilla sen tanssimusiikin kanssa aika pitkälti. Ja mulla on ihan nuorena teini-ikäisenä kuuntelin tanssilavakappaleita. Oli idoleina Lea Laven ja Paula Koivuniemi ja sitä kautta sitten tutustuin niihin tanssilavakappaleisiin. Ja tango on mun mielestä se tanssilavojen, sanotaanko, että kuningas niin kuin tanssilaji, että ihmiset tykkää aivan hulluna siitä ja itsekin tykkään laulaa, koska se on niin voimakas niin kuin, sanotaanko, laji, että siinä on pakko antaa niin kuin itsestään pala sielua, kun sitä laulaa, muuten se ei ole millään tavalla uskottavaa ja tango on vahvaa ja hienoa musiikkia. Mut kohta jo viestiä tuotiin. Meri ollut on niin armoton. Mun tulkinta tulee totta kai omasta elämästä, että ikä on nyt tällä hetkellä 35. Että tässä on niin kuin jo nähnyt jonkun verran elämää ja on sitten paljon asioita, mitä ei ole vielä nähnytkään. Että sellaista uutuutta ja kaikkea juttua on niin kuin vielä tulossa. Ja joskus joku kappale sattuu kolahtaa niin kuin omiin muistoihin tai sitten jos ei ole semmoista omakohtaista kokemusta, niin mulla on aina joku elokuva päässä. Tai sitten mä tiedän, että jollekin toiselle on sattunut joku sen tapainen ja mulla tulee mieleen sitten sen ihmisen niin kuin kokemukset tai tämmöinen. Mutta siinä täytyy olla niin kuin joku selkeä niin kuin tunne mukana, kun laulaa. Käy rannalle mun eksimaan, jos rakkaani jälleen laiva valkoinen tois. Jos musta tulisi tangokuningatar, niin musta saisi sellaisen perinteitä kunnioittavan tangokuningattaren. Ja olen aika sosiaalinen ja helposti lähestyttävä. Sitten yli 10 vuotta olen tehnyt töitä tämän asian eteen ja porrasportaalta niin kuin kehittynyt eteenpäin. Ja kokisin, että olisin valmis kantamaan semmoisen hienon vastuun ja ottamaan vastaan tittelin. Mä oon vahvasti niinku perinteistä kiinni pitävä, mutta totta kai sitä täytyy uudistaa ja laittaa sinne ripaus uutta koko ajan. Mutta minusta ei saa sellaista poppikuningatarta.